tarvittavasti, että vielä jonkinlaista nosturiapua, mutta tää on pelin henki, kun matkaramatiikallinen hengittää tässä vaiheessa. Kakkostilalla Kujalan Pekka kolmantena. Siinä on tuo marssijärjestys, kun samanaikaisesti ollaan sitten jo tuolla viimeisellä lenkillä, polutun lenkillä. Ja tästä lähdöstä jatkopaikat ovat jo selvät tässä vaiheessa. Eli Mikko Heikkilä jatkaa. Edelleen jatkaa sitten Marko Matikainen ja sitten jatkaa Pekka Kujala. Ja samanaikaisesti tuolla kaukana ollut, se oli siis 229, niin kuin Repa sanoi, tuo Tom Huttusen auto, joka oli kaikista pisimmällä, eli hänelle sitten myös jatkopaikka vielä. Kuvioihin mukaan. Kiitoksia vaan, paljon kiitoksia. Joo. Asuu nykyään Turun. Niin, mutta ihan pöliin.
Mä oon Jaakan No mistä mä oon siis saatana ollut varmaan täälläkin kuule selvinpäin, niin tämä saatana työtä alkoi. Niin, Tottakai. Kato nyt, kyllähän näet, että kuinka mä oon määrätietoinen ja tyyppi ja semmoinen. Nimenomaan, kun tämä saattaa olla heikko. Niin, ja teekö sinä mitä, että mä oisin muutenkin, mä oisin varmaan lääkintä kirurgia tohtori, että tämä on se, että Mä sanon nyt kaikki sen päälle. Lähdetään tarjoamalle viinaa. Ei pysty nyt. Mä muuten lähtin sen, mutta merkkinä kuulta vielä korkeilla. No mäpä, hei mä voin filmata sen. Joo, mä lähdetään. Varmaan tuli hyviä kuvia. Nyt toi näin, kun filmistä. Kaikki huono perhe. Hetki siellä on siellä. Tuleekin? Varikin. Tuleekin terveen? Joo, hei. Ilolla. Tuleekin varikin söihin? Joo, en ole luvannut mitään vielä. Itsekin vaari, ei, mutta jos tulet tuonne filmi, niin ei. Niin jos sä tulet sinne. Tai jos se kaurakuorma ja sammu, se voisi joku tulla tässä käyntiin, että saadaan se hidaspäätökseen. Se sammu varmaan. Joo, Mane. Poikia. Tuoria rintoa. No joo, siellä sitä sitten viedään yhtä kappaletta kalustoa ja ilmeisesti varikkoporulle siinä ollaan siirtymässä. Eli kaikki on valmista sitten taas tuo lähtöalueen suhteen. Siellä kaverit odottelevat vuoroaan. Jari Hämäläinen, Kari Mäensi, Marto Heikkilä, Janne Kilemäki, Veikko Jokille, Harri Vuorinen, Kai Kuutiman, Pasi Pulkkinen, Tippinen, Kakkonen, Kolmonen, Nelonen, Semmeihin, Viitonen, Kuutonen, 7-8. Heidän kohdaltaan peli pelattu ja samanaikaisesti lähettäjä on jälleen tontillaan. Taulut on esitetty, kädet kahvoihin, punainen ja vihreä, ja sitten tullaan, armaton taistelu alkaa. Ja sitten on kiire siellä, ja todella, lähtee oikein voimakkaasti siitä. Täytyy sanoa, että kyllä valokuvaajallakin täytyy olla kyllä niin kuin ispyn kohdallaan, ei kannata oikein hirveän lähelle mennä nimittäin kurkimaan. Eli siis 101 Karin Mäen sivu Autoliitto Rovaniemi.
Tiilikainen, Pellinen, Tuomola, Laaksonen, Aalto, Raiskio, Mäkelä ja Keljo. Ja neljä jatkaa, neljä karsiutuu, turvaliput laskeutuneena lähettäjälle, sitten esittelee siellä tuota, sanotaan me pahvia, minkä korvaan tuo käden noston, eli 10 sekunnin, 30 sekunnin tauko, kuinka sanotaan nimissä Pellinen ja 142 numerolla Laaksonen. Rintarinnan, kumpi lähtee vai lähteekö kumpikaan, kiertääkö Pellinen ulkokaltainen, se on tiukkaa paikka. Kuinka mikähän tuo rappi, kumpi lähtee ja Laaksosta tässä viedään tuo litran mittaa. Mattilalla täällä Lindeni kakkosena, Jakka kolmantena, Halttonen neljäntenä ja viitos
ja tästä äärestä 118 Pertti Mattila, 13 Lindeeni, 121 Jakka ja numerolla 1 Jussi Auttonen. Kilpailijoiden autoista 188 autoa varustettu VV-koneella. Misteri ei tiennyt tätä. Taurian nostu, ja Tauriaista kukaan pelannut voittajaksi, Kerro Ruikia, 89.9.
Ja kakkospanin aika tasaiseen tahtiin. Viimeinen toisista välierälähdöistä jälleen lähettää käskyvallan alaisuudessa. Näin on lähtö liikkeellä. 208 Välisaarinen ottaa oikein semmoisen reippaan suvereenin lähdön. Kariksen Jani, koska siellä haistelee, että Jani jo viedään siellä kun Littrasen mittaa. Haista hetken aikaa sitten siellä hyvää koloa ja yritti ottaa siellä sitten paikkaa kärki nelikossa. Ilmeisesti on siinä tässä vaiheessa onnistumassakin, eli menee kolmas paikalle sinne yläleikin kaarteeseen.
Seinon kaare ohitettuna ja saman tien lähdetään matkustamaan matkaamaan polkulenkkiä. Ja tässä vaiheessa näyttää siltä, että J.P. Vattila, jyväskyläläiskuljettaja ja Timo Kupiatti on sitten kärkipaikalta aloittamassa toista kierrosta. Mutta takaa nousee uhkaaja Jari Hämäläinen. Suonenjokinen kuljettaja Pulkkinen parantaa sijoitustaan, nousee tässä vaiheessa kolmas paikalle. Eli hänen tilanteensa edellyttää tämänhetkinen sijoituksensa, edellyttää paikkaa. Finaaliin Hämäläinen, B-finaaliin Pulkkinen ja D-finaaliin
suuntaan, niin muista hänen kertovan, se oli todella pieni. 6.97, kun toinen ja samalla viinoinen 103 kilometriä tunnissa on maakson nopeus. Siis ykkösautojen nopeuksista on jotain päätöksiä tehtävä, niin kuitenkin tuo nopeus 103 kilometriä tunnissa kertoo sitä, että tuo maakson nopeudesta jatkossa, koska tuossa edellisessä se, missä mentiin 90 kilometriä. Mika Perttula, Ahti
veikkaan, että Perttula nousee ainakin, olettaisin aika nopea laite hänellä, Sievilällä myös, ja katsotaan sitten kuka on se kolmas, tälle nyt pannas pari paikkaa, vaikka menemään johon tämmöön läpi huutujuttuna. Salmela karkaa, 106 nousee kakkoseksi, ja saman tien sitten Perttula lähtee taittamaan kolmospaikalta ensimmäiseen kaarteeseen. Kilpailija numero 83, Tulee lippuja kilpailla numero 231.
kärkiauto on siinä vaiheessa tahmealta näyttää kiipuu, tai sitten ei. Mut väittää sopii aina. Olen kyllä sen verran veikkaas, että pelisilmään on luottanut. Ensimmäinen menee ohi, menee toinen. Aha. Ja vielä ottaa kolmaskin, eli Matias Härtäkin tuossa varmaan sitten vielä tuon samaisen tempon tekee. Se näki aivan selvästi, että Mattilan Pertin auto rupeaa siipumaan. Joku puhelin soi, kun se saadaan vastata. Matikainen odottaa tässä vaiheessa nousia.
ensimmäisen nelostilan. Eli nousi autot tulevat olemaan 67. Tapani Kalmokoski, kestomenestyjä jälleen kerran A-finaalissa. Viime vuosinen kolmonen A-finaalissa, eli Timo Pellinen ja Marko Makkara Matikainen A-finaalissa. Siinä kova kolmikko, jotka tulevat esiintymään. Pertan neloseksi ajaa hienosti Sievilä, noussut teestä saakka. Vitoseksi Jari Hämäläinen. Eli nyt on sitten tilanne teestä. Kisa alkaa olla iskua vaille valmis, yhtä lähtöä vaille valmis. Tässä nyt kaiketi tulee sitten. 231 Timo Pellinen, Evijärven UA, Salenter Fiat. Ja 184 Marko Matikainen, Jyväskylän UA, Timo Tullu Fiat. Pitää juuri on. Eli Karla on tuossa tien kanssa, missä on pyrkiä äänestä. Ja se on saattu kaakko kerran.
Thank you.